Hyvät kansanterveyden ystävät, sekä täällä THL:ssä että siellä videolähetyksen ääressä. Tänä vuonna näiden kansanterveyspäivien aiheena on aikuisväestön terveys ja toimintakyky ja niihin vaikuttavat tekijät sekä viimeaikaiset muutokset. Tämä johtuu ennen muuta siitä, että tänään meille esitellään laajan FinTerveys 2007 -tutkimuksen tuoreet tulokset aikuisväestön terveyden nykytilasta, viimeaikaisista muutoksista ja väestöryhmittäisistä eroista. Tänään julkistettavat tiedot ovat tarpeen muun muassa kansallisen ja alueellisen hyvinvointipolitiikan arviointia ja kehittämistä varten. Tiedot yleistyvistä ja muista tärkeistä kansanterveysongelmista, niiden väestöryhmittäisistä eroista sekä niiden hoidon vahvuuksista ja puutteista voivat myös auttaa potilas- ja asiakastyön sisällön kehittämisessä ammattilaisten arkipäivän työssä. Yhteiskuntapolitiikan päämääränä on mahdollisimman terve, toiminta- ja työkykyinen sekä hyvinvoiva väestö. Tätä päämäärää ei voi saavuttaa ilman tietoja väestön terveys- ja hyvinvointiongelmista ja keinoista, joilla niihin voidaan kustannustehokkaasti vaikuttaa. Lisäksi tarvitaan luotettavaa tulevaisuuden ennakointia, miten erilaisten terveys- ja hyvinvointiongelmien ja toimintakyvyn rajoitteiden määrä ja niistä johtuva palvelujen tarve kehittyy lähivuosina ja vuosikymmeninä, ja missä määrin tähän kehitykseen voidaan vaikuttaa tiedossa olevilla keinoilla. Päätöksentekoa ja toimenpiteiden vaikutusten arviointia ja seurantaa varten tarvitaan koko maata koskevien tietojen lisäksi välttämättä myös maakuntatasoista tietoa väestön ja sen osaryhmien terveyden ja hyvinvoinnin kehityksestä sekä palvelujärjestelmän toimivuudesta. FinTerveys-tutkimus yhdistää aiempien Terveys 2000 ja Terveys 2011 -tutkimusten sekä FinRiski-tutkimusten perinteet. FinTerveys-tutkimus toteutettiin nyt ensimmäisen kerran vuonna 2017 ja tavoitteena on toistaa tutkimus jatkossa 5 vuoden välein osana THL-lakisääteistä väestön terveyden ja hyvinvoinnin seurantatehtävää. FinTerveys 2017 on kansainvälisestikin tärkeä väestön hyvinvointitutkimus, joka tarjoaa välttämätöntä ja merkittävää tietoa hyvinvointipolitiikan, palvelujärjestelmän, työelämän ja sosiaaliturvan suunnitteluun, arviointiin ja kehittämiseen. Nyt koottua aineistoa analysoimalla on mahdollista saada ainutlaatuiset tiedot muun muassa siitä, mihin tekijöihin puuttumalla voidaan parantaa väestön työ- ja toimintakykyä, pidentää työuria ja vähentää hoidon ja hoivan tarvetta. Tänään julkistettavat tiedot ja niiden lähtökohtana oleva aineisto ovat laajan kansallisen yhteistyön tulos. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen koordinoiman hankkeen suunnitteluun, rahoitukseen ja toimeenpanoon ovat osallistuneet monet tutkimuslaitokset ja korkeakoulut, sekä FinGen tutkimushanke, Kela, Juho Vainion säätiö, Pohjois-Karjalan maakuntaliitto, monet järjestöt, esimerkiksi Diabetesliitto sekä useat muut tahot. Monet tutkimuspaikkakunnat ovat luovuttaneet tilojaan tutkimuksen käyttöön ja muutenkin myötävaikuttaneet hankkeen toteuttamiseen. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen asiantuntijat ovat osallistuneet tutkimuksen sisällön ja toteutuksen suunnitteluun, kenttätutkijoiden koulutukseen, tiedonkeruun seurantaan ja ohjaamiseen sekä tutkimusaineiston viimeistelyyn ja perustulosraportin kirjoittamiseen. Kiitän lämpimästi kaikkia hankkeeseen tähän mennessä osallistuneita ja toivon, että yhteistyö jatkuu yhtä hedelmällisenä tämän ainutlaatuisen aineiston hyödyntämisessä. Laaja tutkimusaineisto ja tiedonkeruun yhdessä kerätty näyteaineisto THL Biopankissa sekä myös väestötutkimusaineistoon liitetty rekisteriaineisto mahdollistavat runsaasti sekä epidemiologista että muiden tieteenalojen tutkimusta.
Myös tietojen hyödyntäminen tässä raportissa esitettyjä tuloksia laajemmin, esimerkiksi sote-palvelujen suunnittelussa ja arvioinnissa, on mahdollista aineiston syventävien analyysien pohjalta. Esimerkiksi terveyttä edistävien elintapojen tai eri riskitekijöiden, sairauksien ja toimintakykyongelmien kasautumista samoille henkilöille ja tietyissä väestöryhmissä olisi tärkeää tutkia syvällisemmin. Hoidon ja avun tarpeiden tyydyttämistä pitäisi selvittää tarkemmin erityisesti niiden henkilöiden ja väestöryhmien osalta, joilla on laajoja hoidon ja tuen tarpeita. THL:n tutkijat ovat laatineet malleja väestön terveyden kehittymisestä jo perusraporttia valmisteltaessa, mutta näitä aineksia joudutaan vielä pureskelemaan perusteellisemmin ja tulokset julkistetaan myöhemmin. Hyvät läsnäolijat, toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi vuoden 2018 kansanterveyspäiville. Kiitos oikein paljon.